Mä tein oman äänikirjan ja sen nimi on Mun huikea elämä ja sä pääset nyt kuuntelemaan sen BookBeatistä. Sitten mä älysin, että mähän voin vaan itse ehdottaa jollekin jotain ja alkaa toteuttaa itse sitä, mitä mä haluun. Jos haluat mennä kuuntelemaan mun äänikirjan, niin tuolla alhaalla on linkki siihen. Ja tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä BookBeatin kanssa. Ja BookBeathän on Suomen suosituin äänikirjapalvelu. Ja sieltä löytyy yli 500 000 ääni- ja e-kirjaa. Ja mun äänikirjan lisäksi sieltä löytyy vaikka mitä muita äänikirjoja ja e-kirjoja, joita voitte mennä lukemaan ja kuuntelemaan. Puhutaan tosta lisää ihan vähän myöhemmin, mutta aloitetaan nyt tää vlogi. Mä rakastan tätä hetkeä, kun aurinko rupeaa nousee ja sit pikkuhiljaa tänne mun kämppään tulee paljon valosampaa. Täällä on niin ihana lämmin täällä peiton alla. Mä käytän mun arjessa niinku ihan koko ajan vihkoa. Ja ennen mä käytin siis ihan mitä vaan vihkoa, mutta totta kai nykyään mä käytän mun niinku omaa sketchbookia, jos mun pitää suunnitella jotain. Se on vähän vaikea selittää ja kuvailla, että miten mä niinku käytän vihkoa, koska mä teen sinne to-do-listoja, mä kirjoitan sinne, mä piirrän tänne, mä teen niinku ihan kaikkea, mitä mun vaan tulee mieleen. Ja sen takia tää on mun hyvä, kun täällä on valkoista paperia ja tää on niinku sopivaa paperia kaikkeen piirtämiseen ja kirjoittamiseen, niin tää antaa niinku tilaa näille mun ajatuksille. Siis nyt vuonna 2022 mä yritän olla parempi versio itsestäni. Ja musta tuntuu, että mä oon parempi versio itsestäni, jos mä teen to-do-listoja ja suoritan niitä asioita. Eilen illalla, ennen kuin mä menin nukkumaan, niin mä mietin tosi paljon kaikkia asioita. Niin nyt mä ajattelin kirjoittaa vähän asioita ylös, niin mä en unohda mitään. Ja ihme, että mä muistan nyt aamulla asioita, mitä mä oon miettinyt eilen yöllä. Mun piti nousta tosta ylös, mut mä nukahdin uudestaan ja sit mä heräsin siihen, että Luna tuli herättää mua. Mennään suihkuun nyt. Mulla on kauhean nälkä ja mä haluaisin tehdä tänään lohipastaa, joten käydään ostaa tarvikkeet ja mä näytän teille, että miten tehdään maailman parasta lohipastaa. Ja se on super nopea ja helppo. Siis mä en pysty tekemään enää mitään ilman, että kuuntelen jotain. Mun oli vaan pakko löytää jotkut kuulokkeet, et mun ei tarvitse olla silleen ilman mitään. Mä oon taas hävittänyt mun AirPodit, joten mennään näillä kuulokkeilla. Ja mulla on niin semmonen tyhjä olo, jos mä en oo kuuntelemassa jotain. Koska mä asun kauppakeskuksessa, niin mä lähden aina Crocsale-kauppaan. Nytkään mulla ei oo sukkia edes jalassa. Ja mä vaan mietin, että ihmiset varmaan luulee, että mä oon oikeasti ihan hullu. Mä nyt kuuntelin tässä äänikirjaa samalla, kun mä kävin kaupassa. Ja mä tykkään aina vaihdella musiikin ja äänikirjojen välillä, koska mulla tulee niin semmonen fiksu olo, aina kun mä kuuntelen jotain äänikirjaa, koska niistä aina oppii jotain. Nyt joku soittaa mulle. Mä käytin kauppakassin mun itse tekemää kassiin. Mä tein tämän joskus lukiossa. Mun mielestä on ihan hauska. Mitä? Tulee kymmenen jälkiä tähän. Siis mun uuden vuoden tavoitteena oli se, että mä tekisin enemmän kotiruokaa. Ja nyt mä yritän toteuttaa tota mun uuden vuoden tavoitetta. Ja siis mä rakastan kaikkea ruokaa, missä on lohta. Niin mä yritän opetella sellaisia reseptejä, joita on niinku helppo tehdä kotona. Ja sitten sisältää lohta. Mä en ikin tiedä, mikä on oikea määrä laittaa spagettiin. Eiks tää on niinku yhdelle ihmiselle hyvä? Niin jos mä laitan kaksi tämmöstä, niin sit se on niinku kahdelle ihmiselle. Mä en tiedä, onko tää normaali, että tästä kuuluu tämmönen ääni. Okei, laitetaan vielä vähän lisää. Ja sit mä yritän opetella olemaan parempi kokki. Se on vielä työn alla vähän se. Ja siis mulla oli se vaihe, että mä koko ajan tilasin safkaa himaan tai mä olin ulkona syömässä. Ja siis kotiruoka on mun mielestä tosi hyvää. Pilkotaan sipuli. Mä toivon, että mä en rupea itkeä. Mä laitan tähän puolikkaan sipulin. Sitten lisätään tänne kuohukermaa. Sitten mulla on täällä tämmöstä. Tässä on makunen ruohosipuli. Sitten mut löytyy täällä vielä tämmöstä tuoretta ruohosipulia. Sitten mä ajattelin laittaa tähän 200 grammaa lohta. Ja mä pilkoin nää tämmöisiksi pieniksi paloiksi. Sitten mulla on tämmönen suolapippurijuttu, joten laitetaan sitäkin tänne. Mm.
Ja tältä näytti mun lohipasta ja tota tuli yllättävän paljon. Eli tosta kyllä riittää tosi paljon. Kuvaat. Mistä täällä on paras valaistus? Varmaan tästä, jos mä otan täältä. Mä tulin käymään täällä Ernalla ja me lähdetään tästä yhdessä. Me ollaan lähdössä siis tänään Tuulin synttäreille. Täällä me vähän valmistaudutaan ja sit lähdetään yhtä matkaa. Siis mitä mä kuvaan? Siis pörvuori. Joo, mitä sä laitat? Aina kun on joku syy, että milloin voisi laittaa mekon päälle, niin mä tykkään laittaa mekon päälle. Sulla on aina mekko. Sä kävit kaupassa, mitä sä ostit? Voitko sä näyttää? Miten mä ostin? Haluatko sä nähdä, mitä ostin? Haluan nähdä. Okei. Okay. Hiilihappojuotavaa. Tää on inkivärimakusta. Vettä. Sitten sitruunaa. Juu, se on tosi freesi oikeesti. Me ollaan sit tosi myöhässä. Mä tiedän taas. Jos minä ja Erna ollaan menossa johonkin, me tullaan aina myöhässä. Ja meidän molempien tavoite tänä vuonna on olla ei myöhässä. Eli aikataulussa. Mä sain Nellin mun luo kylään taas kerran. Täällä ollaan taas. Taas me ollaan täällä. Tämme kauhukaksi. Joo, täällä. Laitetaan lisää jäitä. Noin. Ja sit tää on niinku inkivääri, jos tykkäät. Nice. Laitetaanko vielä semmoset tohon reunalle? Siitä ei tullut. Mä en osaa tehdä triikkiä. Sun pitää laittaa silleen, tiiäks, tosta poikki. Miten sä oot sit tehnyt sen? Mä näytän nyt, että miten tää niinku hoidetaan. Okei, näytän master of the lime. Tämmönen siivu. Ja sitten tämä kokonainen juttu. Laitetaan tähän. Oh my god! Mut eiks nää mun oo ihan silleen niinku... Ne on aika tommosia taiteellisia. Joo. Sä näytät niin vaaralliselta, kun sä sekoitat tuolla veitsellä tota. Fresh. Tää on tosi freesi. Kyllä. Mä kiharsin mun hiukset, kattokaa näitä. Kellon puhuminen on niin kätevää. Kellossa. Eihän. Mä tulin tekemään aamupalaa ja mä oon siis tässä paikassa, missä mä asuin ennen. Ja jännä olla täällä pitkästä aikaa, koska asuin täällä ja nyt mä en asu täällä enää. Niin tulee niinku vanhat muistut ja kaikki mieleen. Mä kuulostin niin vanhalta ja semmoselta, että mä muistelen jotain mun lapsuutta äsken. Sitten on muutama kuukausi, kun mä muistin. Haikeasti muistelen sitä kaikkea. Me käytiin ostamassa hienoja aamupalatarvikkeita. Meillä on täällä croissantteja. Sitten me laitetaan tämmöstä appelsiinimarmelaadia siihen sit päälle. Sitten me tehdään myös smoothie. Ja smoothieen tulee tämmöstä. Sitten löytyy Alpro vaniljaa. Ja sitten vielä vadelmia. Siis mun koko vlogi on täynnä tämmöstä niinku drinksujen tekemistä. Tää on jo toinen tämmönen oikein hieno juoma. Kaikki vaan mut tälleen, make it cute. Joo, but make it cute. Kattokaa nyt miltä tää lopullinen aamupala näyttää. Kommentoikaa tonne alas, että näyttikö sun aamupala yhtä hyvältä kuin tää. Mä en usko. Mä tulin himaan tuolta palaverista. Meillä oli tosi hyvä palaveri ja mä oon tosi iloinen. Joku mun seuraaja antoi mulle tämmösen piirustuksen. Mä tein TikTokin, josta mä puhuin mun äänikirjasta vähän. Ja mä ajattelin täällä YouTubessakin kertoa teille vähän enemmän siitä. Ja siis mä oon ollut ihan super innessäni siitä, että mä oon päässyt toteuttaa tämmöstä projektia. Ja toi on mun ensimmäinen äänikirja, minkä mä oon ikinä julkaissut. Mä oon kirjoittanut sen kirjan ite ja mä myös luin sen ite. Se on noin tunnin pituinen, jos sen kuuntelee putkeen, ja se kirja käsittelee mun elämää. Mä puhun paljon siinä mun lapsuudesta, mä puhun opiskelusta, kavereista ja YouTubettamisen aloittamisesta. Mä halusin, että se on semmonen niinku tsemppaava, ja mä toivon, että jotkut teistä inspiroituu siitä kirjasta. Ja jos te kuuntelette sen kirjan, niin ainakin te opitte tuntemaan silleen niinku syvemmin mua. Kun mä tein tätä äänikirjaa, niin mä olin kahtena päivänä studiolla äänittämässä. Ja mä otin sieltä jotain pikku pätkiä, joten voitais katsoa ne nyt. Tää on tämmönen aika perussetti, että vähän kirkastaa tuolta. Moi kaikki, 1, 2, 3, 4. Nyt kuuluu ainakin molemmista korvista, kun mä ite niinku puhun. Hyvä.
Mä oon täällä äänityskopissa taas. Tää oli mun toka äänityskerta. Ja tällä kerralla mä teen kaikkia muutoksia ja muokkauksia tähän äänikirjaan. Mä oon siis täällä yksin ollut melkein koko ajan. Ja mulla on tässä mun kone, jonne mä oon äänittänyt tätä. Mulle siis sanottiin, että tää tullaan leikkaa ja editoimaan. Mut mä oon niin jääräpäinen, niin mä sanoin, että mä haluan tehdä sen leikkaamisen itse. Niin sen takia tässä meni näin pitkään. Mä oon oikeesti ihan loppu. Mä siis tässä putkeen äänitin ja leikkasin tän koko jutun. Ja tää kestää nyt 57 minuuttia 20 sekuntia. Siis tää tuoli on maailman epämukavin. Ja mä oon istunut tässä joku yli 4 tuntia varmaan. Mä tykkään tämmöisistä projekteista, kun on jotain semmoista uutta ja jännää, mitä mä en oo ennen tehnyt. Ja tää oli yllättävän samanlaista kuin voice-overien tekeminen videoihin, mut vaan paljon pidempi ja ekstrampi. Nää äänitystyypit siis jätti mut yksin tänne studiolle. Ne lähti himaan ja mä sanoin, että mä lähden täältä sit kun mä oon valmis. Ja nyt mä oon valmis vihdoin. Ja sit mä haluan, että tosta tulee oikeesti hyvä ja mielenkiintoinen. Niin senkin takia mä halusin editoida sen itse, koska mä luotan mun omaan työn laatuun. Se olisi ollut niin paljon helpompi, että mä olisin vaan jättänyt se editoinnin jollekin muulle. Meni jo, ja mä oon hyvin tyytyväinen, että mä sain tehtyä tän. Yes. Ja mä osaan editoida, mutta mä en osaa äänen jälkikäsittelyyn, niin mä lähetän sen näille, ja sitten ne hoitaa sen, ja sitten tää tulee julki jossain vaiheessa. Mä en tiedä, jaoinko mä silleen niinku liikaa vai liian vähän mun elämästä, mutta käykää oikeasti ihmeessä kuuntele toi sit, kun se tulee ulos. Tässä on siis tää äänityskoppi. Täällä on tämmösiä akustiikkapaneeleita. Nää on tosi jänniä tämmösiä neliöitä. Tässä on mikki, johon mä puhuin. Tossa on kuulokkeet, siellä on äänikortti. Kehitysehdotus. Vaihtakaa tää tuoli, toi on maailman epämukavin. Loki, mäkin haluun tämmösen äänityskopin. Mun ääni kuulosti just semmoselta äänikirja-ääneltä. Okei, nyt mä tilaan mun kyydin ja ruokaa. Ja sit mä pääsen vihdoin kivaan. Mua ihan jännitti aluksi olla äänittämässä tuolla, mut sitten mä pääsin tosi hyvin siihen niinku sisälle ja sitten se meni tosi hyvin. Ja BookBeat maksaa alkaen 9,99 € kuukaudessa. Ja jos sä oot uusi käyttäjä BookBeatille, niin sä pääset käyttää BookBeat Premiumia nyt 40 päivän ajan ilmaiseksi. Ja mä laitan tonne mun kuvaukseen linkin. Mä luin eilen mun äänikirjan kommentteja ja ne oli oikeesti ihania. Oikeesti mun lempitubettaja Nelli Orel ja tää kirja on niinku yksi paras asia, mitä mulla on tänä vuonna tapahtunut, niin tää on ihan super ihana kirja. Sit miljoona sydäntä. Oh my god. Hyvä ja mielenkiintoinen kirja. Hymynaama. Best. Oon kuunnellut tän jo jotain 5 kertaa XD, mutta tää vaan on niin hyvä. Ihani. Tuotte niin söpäin. Mä oon viime aikoina kuunnellut tämmöstä äänikirjaa kuin Faktojen maailma. Ja tää ei ole kauhean tyypillinen äänikirja, mitä mä yleensä kuuntelen. Tässä puhutaan maailman statistiikoista ja siitä, kuin pihalla ihmiset on niistä. Ja sit mä kuuntelin tietenkin mun huikea elämä Pinkkupinskun versiona. Ja mä olin silloin ripsihuollossa, ne teki näit mun ripsiä. Ja se on mun uusi lempiasia. Kun mä menen ripsihuoltoon, niin mä laitan vaan kuulokkeet korviin ja kuuntelen jotain äänikirjaa. Ja hei, jos teillä on jotain kirjasuosituksia, niin te voitte laittaa tonne kommentteihin. Ja kertokaa tuolla kommenteissa myös, että mitä mieltä ootte sit mun äänikirjasta. Kattokaa tätä auringonlaskua, mikä näkyy tästä mun ikkunasta. Tää on niin hieno! Täältä on niin ihanat näkymät, mä vaan ihastelen näitä joka päivä. Mä en oo vieläkään ostanut kaikkia huonekaluja tänne mun kämppään, mut mä oon yrittänyt etsiä niitä. Okei, mä haluan esitellä mun valon teille. Mä asensin sen tässä pari päivää sitten. Okei, kattokaa tää. Sitten mä pystyn säätämään tästä valosta ihan minkä vaan värisen. Tää pinkki on mun suosikki. Sitten mun pitää tänään editoida. Musta tuntuu, että se ei ole niin mielenkiintoista kontenttia teille. Mä lopetan tän videon nyt tähän. Hei, kiitos kun katsoit tän. Me nähdään ensi videossa, joten hei hei! Yeah.